Olipa kerran talli nimeltä Apira. Siellä sijaitsi tyttöjä, jotka ratsastivat kentällä. Hyvä. Hyvä. Hienoa. No niin, tunti loppuu. Olipa kyllä ihana tunti. Sano muuta. Moikka Emma, miten menee? Ihan hyvin. Huomenna. Tuleeko tänne joku uusi heppa? Ottakaa tervetulleeksi. Pintotamma. Mikä sen nimi olikaan? Oliko se? Ai niin, Pompula. Tässä on Pompula. Ai. Itse Pompulasta. Ottakaa Pompulea. Tuuli on ystävystynyt. Oi, miten sulosta. Niin, kyllä on. Ne on ystävystynyt. Aika hyvä tuuri, kun ne ystävystyi. Loppuu.